Kiinalainen kenraali Sun Tzu kirjoitti 2500 vuotta sitten näin. Tunne vihollisesi ja tunne itsesi, niin sinua ei voiteta sadassakaan taistelussa. Sun Tzu saavutti kuolemattomuuden sodankäynnin teoreetikkona eikä suotta. Hänen sanoissaan on paljon pohdittavaa myös meille perussuomalaisille vuonna 2023. Puolueemme on ollut vasemmiston ja vasemmiston hallitusta kaipaavan median silmittömän hyökkäyksen kohteena hallituksen muodostamisesta lähtien. Olemme voineet joka päivä lukea pääkirjoituksista, kolumneista ja Twitteristä analyysejä ja tulkintoja luonteenlaadustamme, motiiveistamme ja tavoitteista. Niiden mukaan olemme uhka demokratialle, oikeusvaltiolle ja ihmisarvolle. Meitä ajaa ilkeys, pahuus ja ihmisviha. Tavoitteenamme on fasismi, totalitarismi ja Putinin pussiin pelaaminen. Toisto on kaiken propagandan A ja O. Ihmisen mieli nimittäin toimii sillä tavalla, että kun hän kuulee jotakin toistettavan, hän alkaa uskoa siihen. Vähintään puoliksi uskoa. Tai ainakin pitää sitä mahdollisena. Vaikka se, mitä toistetaan, olisi ilmeisen järjetöntä ja vastoin kaikkea sitä, minkä ihminen itse tietää. Toistolla suuri osa suomalaisista on saatu uskomaan, että maahanmuutto, joka on ilmeisen vahingollista ja vaarallista, olisikin hyvä asia, jota kannattaa tukea. Toistolla on saatu monet uskomaan, että on oikein kannattaa ilmastopolitiikkaa, josta on suomalaisille paljon haittaa, mutta joka ei vaikuta ilmastonmuutokseen mitenkään. Toistolla on saatu ihmiset uskomaan, että sukupuoli on ilmoitusasia, ja kuuntelemaan vakavalla naamalla juttuja, jotka vielä muutama vuosi sitten olisivat kelvanneet sketseeksi huumoriohjelmiin. Toisto toimii, koska ihminen on sosiaalinen laumaeläin. Hänellä on taipunut uskoa mieluummin sitä, mitä kaikki muut puhuvat, kuin omia silmiään ja tervettä järkeä. Kun kaikki kertovat meille perussuomalaisille päivästä, viikosta ja kuukaudesta toiseen, mitä olemme, mitä ajattelemme, mitä teemme ja mihin pyrimme, on vaara, että me itse alamme uskoa tai puoliksi uskoa tähän irvikuvaan. Silloin täytyy noudattaa Sun Tzun oppeja. Tunne itsesi. Voimme aloittaa itseemme tutustumisen lukemalla periaateohjelmamme ja vaaliohjelmamme, tai katsomalla millaisia esityksiä ja aloitteita olemme tehneet niissä päätöksentekoelimissä, joissa olemme edustettuja. Sieltä ei löydy laittomuuksia, ihmisvihaa, ilkeyttä, totalitarismia eikä Putinin pussia. Sieltä löytyy rakkaus omaa maata ja kansaa kohtaan. Halu rakentaa Suomea, joka niin köyhä kuin rikas tuntisi omakseen. Sieltä löytyy rohkeutta osoittaa ongelmia, joista muut haluavat vaieta, ja realismia ja nöyryyttä tosiasioiden edessä. Sieltä löytyy perusteltuja ja laillisia tavoitteita, joita edistetään laillisin, rehellisin ja demokraattisin keinoin. Mitään anteeksi pyydettävää ei ole. Rivien väleistä ei löydy mitään, koska me sanomme suoraan sen, mitä ajattelemme ja haluamme. Tunne vihollisesi, jatkoi Sun Tzu. On ymmärrettävä, mitä vastustaja tekee ja mihin hän pyrkii. Hyökkäyksen kohteena on epämiellyttävää olla, ja ihminen etsii siinä tilanteessa kuumeisesti ulospääsyä. Vastustaja tekee usein houkuttelevia tarjouksia. Pyydä anteeksi ja irtisanoudu, niin piinasi päättyy.
Moni meistä, allekirjoittanut mukaan lukien, on joskus ilmaissut itseään tavalla, joka ei ole ollut järkevän mahdollinen. Sellaisia me epätäydelliset ihmiset olemme. Saatamme myös ajatella, että vaikka emme olisi omasta mielestämme tehneet mitään väärin, pahoittelu voi olla tarpeellista kriisin ratkaisemiseksi. Anteeksi pyytäminen ja pahoittelu on kuitenkin järkevää vain, jos vaatimukset anteeksi pyynnöstä ovat vilpittömiä. Jos tarkoitus on antaa anteeksi, käsitellä asia loppuun ja siirtyä eteenpäin. Meidän tapauksessamme asia ei kuitenkaan ole näin, koska kyse ei todellisuudessa ole vanhoista sanomisistamme tai tekemisistämme. Kyse on siitä, että meidän poliittiset tavoitteemme ovat vastenmielisiä vasemmistolle ja medialle. Ja siksi meidät halutaan ulos hallituksesta keinolla millä hyvänsä. Tämä on se, mitä vastustaja tekee ja mihin hän pyrkii. Jos pyydämme anteeksi, vastaus on, että anteeksi pyyntö ei riitä. Jos vaihdamme henkilöitä, hyökkäys kohdistuu seuraavaan henkilöön. Anteeksi pyyntö, irtisanoutumis- ja eroamisvaatimusten ainoa tavoite on nöyryyttää ja saada uusi ase ilkkumiseen ja pilkantekoon. Onneksi meillä on paljon kokemusta tällaisesta ja lisäksi selkeästi määritellyt tavoitteet. Niistä kiitos nykyiselle puoluejohdolle. Me tunnemme itsemme ja tunnemme vastustajamme. Siksi olemme vahvoja. Mikä tahansa muu porukka olisi luhistunut vastaavan myrtyksen alta. Kiitoksia teille. Hyvät ystävät, presidentinvaalit järjestetään ensi tammikuussa. Perussuomalaiset osallistuvat näihin vaaleihin samoista syistä kuin osallistumme kaikkiin muihinkin vaaleihin. Edistämään meille tärkeitä tavoitteita ja arvoja tavalla, jolla kukaan muu ei niitä edistä. Tasavallan presidentillä on kaksi keskeistä tehtäväaluetta. Niistä ensimmäinen on ulko- ja turvallisuuspolitiikan johtaminen. Sen suhteen ei useimpien puolueiden ja niiden ehdokkaiden välillä onneksi ole kovin suuria erimielisyyksiä tavoitteiden suhteen. Äänestäjän arvioitavaksi tulee lähinnä ehdokkaiden pätevyys tehtävän hoitamiseen ja luottamus siihen, osaako ehdokas arvioida turvallisuusympäristöämme realistisesti. Realismin puute ja sinisilmäisyys, joihin näissä puheenvuoroissakin jo viitattiin, ovat erityisen huonoja ominaisuuksia ulko- ja turvallisuuspolitiikan alueella. Toivon, että media perkaa ehdokkaiden aiempia, esimerkiksi Venäjää koskevia lausuntoja ja linjauksia samalla tarmolla kuin se on viime kuukaudet tonkinut perussuomalaisten sanomisia vuosien ja vuosikymmenten takia. En mene tässä puheenvuorossani presidentinvaalien tai presidentin tehtävänkuvan yksittäisiin kysymyksiin, mutta haluan kuitenkin mainita erityiskysymyksenä Kiinan, jota mielestäni pitäisi korostaa nykyistä enemmän. Venäjän hyökkäys Ukrainaan osoitti, miten vaarallista on rakentaa taloudellisia riippuvuussuhteita totalitaarisiin valtioihin. Kuitenkaan energiariippuvuus Venäjästä ei ollut mitään verrattuna siihen riippuvuuteen, joka länsimailla on Kiinan teollisesta tuotannosta. Tätä riippuvuutta on syytä ryhtyä systemaattisesti purkamaan hyvänsään aikana protektionistisilla työkaluilla Euroopan unionin tasolla. Kyse on sekä turvallisuudesta ja omavaraisuudesta että suomalaisista ja eurooppalaisista työpaikoista.
Jälkiviisasteluun ei ole Venäjän suhteen syytä, mutta menneitä virheitä on syytä käydä läpi, jotta niistä voidaan oppia ja jotta niitä ei tarvitse toistaa tulevaisuudessa. Presidentin toinen rooli on toimia arvojohtajana. Omista arvoistaan käsin hän voi nostaa laajempaan yhteiskunnalliseen keskusteluun sellaisia kysymyksiä, jotka hänen mielestään ovat Suomen ja suomalaisten kannalta tärkeitä ja ajankohtaisia. Pohtiessaan ehdokasvalintaa kansalaisen on syytä miettiä, mistä hän haluaa kuulla presidentin puhuvan esimerkiksi uuden vuoden puheessa. Haluaako hän kuulla itseensä ja muihin suomalaisiin kohdistuvia syytöksiä ja moitteita vääristä ajatuksista, vääristä sanomisista ja vääristä elämäntavoista ja vaatimuksia siitä, että suomalaisten on tehtävä ja maksettava vielä hiukan lisää kaikkien muiden ongelmista. Vai puhetta niistä epäkohdista, jotka koskettavat hänen ja hänen lastensa elämää hyvin konkreettisella tavalla. Ylimmän valtiojohdon muistutuksen siitä, että kansalainen ei ole pelkkä maksaja, vaan hän on päähenkilö. Puolueiden ja siksi myös puolueitaan tosiasiassa edustavien ehdokkaiden välillä on suuria eroja siinä, miten ne mieltävät Suomen. Joillekuille Suomi on yritys ja suomalaiset tämän yrityksen työvoima. He haluavat myös johtaa Suomea kuin yritystä. Toisille taas Suomi on ensisijaisesti globaali toimija ja jonkinlainen maailmanparannuskonttori, jossa kansalaisten tehtävä on rahoittaa tätä toimintaa työllään ja veroillaan. Meille perussuomalaisille ja minulle perussuomalaisten ehdokkaana Suomi on suomalaisten kansallisvaltio, edunvalvoja, turvapaikka ja turvallinen tila. Ja sitä tulee johtaa näistä lähtöistä. Hyvät ystävät, olemme havainneet, että kampanjointi ja politiikka ovat muuttuneet hyvin likaiseksi. Ne, jotka kokevat olevansa hyviä ihmisiä, eivät kaida mitään keinoja. Vääristelystä, valehtelusta ja demonisoinnista on tullut politiikassa ja yhteiskunnallisessa keskustelussa arkipäivää. Ei ole syytä odottaa, että presidentin vaalikampanjakaan poikkeasi tästä trendistä. Me emme kuitenkaan hätkähdä, koska olemme tottuneet saamaamme kohteluun. Meidän omat tavoitteemme ovat perusteltuja ja keinomme rehellisiä. Uskon, että lopulta tämä palkitaan. Kiitän luottamuksesta.